tänään kaikki. Tänään on Suomen itsenäisyyspäivä. Suomi nyt on 107 vuotta. 3 vuotta ja sit Suomi on 110 vuotta. Nyt avataan. Varmaan tulee boosteri, miten tulee. Fun facti. Silloin, oliko se oli kakkosluukko, mistä tuli se fun fact. Ja fun facteista ei tuu ikinä mitään. Tällainen. Tempolar Fursessi, sillä sipuli ja hyvää Suomen itsenäisyyspäivää. Ja Suomelle paljon onnea vaan Suomi, 107-vuotias. Heippa!